Jablokana. No Leevi, eikö ratsastamaan? Nyt. Arvaa, mulla on sulle töitä, haluatko tehdä? Mitä siellä maksat? Mä voin heittää omenalla. Mulla on tossa hommia nimittäin tallin takana. Selkäkees. Kokeile lauttaa. Ei kestä. Perä! Tässä me katsoin, että Как мне на нее залезть? Ну, не знаю. Тырра. Тырра. Joo, se on Viviani. Что ты? Тырра. Mä tuun varmaan tarpeen taas. А, Я Говорится за syötävää. Мне нужна, Линда, будет твоя помощь.